Okei, eiköhän aloiteta. Okei. Eli tervetuloa kaikille tähän Maaperämission Living Labs-hankkeen infotilaisuuteen. Olen Tuomas Metsäniemi maaseutuverkostosta ja meitä on ollut tässä monipuolinen konsortio tätä tilaisuutta järjestämässä. Meillä on Suomen Akatemiasta Anni Kleino ja sitten Nations-hankkeesta Johannes on ja siitä, näistä kuulette kohta lisää, varsinkin Nations-hankkeesta, joka on vähän vieraampi ehkä saattaa olla monelle, ja sitten Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksen ilmastoyksiköstä meillä on Paula ja Antti, tekin voitte tässä kohtaa jo esittäytyä, niin tulee tutuiksi, mitä kaikkea te teette. No, itse asiassa voisitte tässä kohtaa kertoa, että mikä on teidän yksikön tehtävä Okei, lyhyesti. kiitos. Kuuluuhan mun ääni? Kyllä. Kyllä. Mun nimi on tosiaan Paula Ollila ja tulen ELY-keskusten valtakunnallisesta ilmastoyksiköstä. Meidän yksikön päätehtävä on edistää ilmastolain mukaisesti sekä ilmastonmuutokseen sopeutumista että maankäyttö- ja maataloussektorien ilmastotoimia alueellisesti. Ja lisäksi me ollaan nyt aloittelemassa tämän maaperämission kansallisen toiminnan koordinointia. Maa- ja metsätalousministeriö on myös perustamassa tälle maaperämissiolle kansallista tukiryhmää ja me tullaan toimimaan sen ryhmän sihteeristönä. Ja tätä työtä maaperämission parissa ollaan tosiaan aloiteltu yhdessä kollegani Antti Miettisen kanssa. Ja varmaan ensi syksynä toiminta pääsee sitten kunnolla käynnistymään. Eli päästään järjestämään esimerkiksi lisää tapahtumia tällä teemalla. Ja kiva olla täällä ja tervetuloa minunkin puolesta. Ja jatketaan keskustelua. Kerrotko sä, Tuomas, tästä sisällöstä sitten vielä? Joo. Kyllä, ja ehkä lyhyt sana maaseutuverkostosta, joka ainakin nimilistan perusteella luulen, että on suurimmalla osalle teistä tuttu, mutta käytännössä siis kansallinen maaseutuverkosto, se koostuu maaseutualueiden kehittäjistä, siihen maaseudun kehittämiseen kuuluu sekä maatalouden kehittäminen että maaseudun yritystoiminnan ja kylien kehittäminen ja se laaja-alaisesti se maaseudun ja maatalouden elinvoimaisuus ja tämä maaseutuverkostoyksikkö, missä itse on, niin meidän tehtävä on sitten koordinoida sitä kansallista maastoverkostoa, eli edistetään yhteistyötä ja pyritään sitten jakamaan eri toimijoiden hyviä käytäntöjä ja tuetaan innovaatiotoimintaa. Ja meidän se, sanoisiko kotipesä, missä se verkosto konkretisoituu, että mitä kaikkea maaseudun kehittäjät tekee, on maaseutuverkosto.fi. Sitten meillä on siellä sivustolla myös tämä, sanoisiko sisarverkosto AgriHubi, joka sitten puhtaasti keskittyy maatalouden, maa- ja puutarhatalouden kannattavuuteen ja älymaatalouteen. Ja siellä on myös nykyään kalatalousverkosto.fi, eli tämmöinen iso verkostopaikka. Jos et ole vielä käynyt, niin kannattaa käydä tutustumassa. Eli me luodaan kohtauspaikkoja maaseudun kehittäjille lyhyesti, voisi sanoa. Ja tämän päivän ohjelmasta voisin vilauttaa tuosta, jos tämä jako mulla lähtee käyntiin, niin nopeasti välilehteä. Näette varmaan täältä, olette varmasti katsoneetkin jo millainen ohjelma meillä on, eli meillä on tässä eka puoli tuntia vähän taustaa, meillä on tämä Nations-projektin esittely ja sitten maaperämissiosta asiaa ja sitten tuosta kansallisesta contact pointista, mä nyt en muistanutkaan sitä suomenkielistä vastinetta, mutta joo, Anni Kleina on Suomen Akatemiasta. Yhteyshenkilö, niin joo, contact person, kyllä, joo. Ja sitten vähän vielä lisää, että mitä on Living Labsit ja mitä toisaalta Lighthouse-maatilat. Tai itse asiassa, en ole varma, olikohan meillä tällä kertaa, mutta Johannes varmasti palaa siihen sitten. Ja sen jälkeen meillä on pari käytännön esimerkkiä Living Labs-toiminnasta, eli Sauli Jaakkola tuolta Delisoil-hankkeesta kertoo. Tämä on enemmän niin kuin maatalousmaan maaperäkunnosta ja sitten rakennetun ympäristön maaperähaasteihin vastaa tuo Pilot Green-hanke, josta sitten Essi Malinen Lallukka ja Paul Carroll ammattikorkeakoulusta kertoo. Ja sitten meillä on ihan lyhyt tauko, ja tämän jälkeen me sitten päästään keskustelemaan, että mitkä on ne Suomen maaperähaasteet ja mihin teemoihin Suomeen tarvitaan Living Labsia. Ja meillä on 4 teemaa siinä, mihin voi sitten
tästä tarkemmat ohjeet sitten, kun päästään siihen asti. Mutta tämmöisillä ohjeilla tai tällaisella agendalla mennään tänään. Ja Johannes on Johannes on Ruotsista kotoisin ja we have been speaking English, but of course Johannes also speaks Swedish. But in this event, we can have both as working languages, so you can ask questions from Johannes in English or Swedish, and yes. Hopefully, if you have something unclear, you can also ask in Finnish in the chat, and we can translate it. But with these words, let's get the show rolling. Great. My name is Johannes Larsson. I work at SLU. I'm a postdoc up in Umeå, but I also work with this project called Nations, and that's why we are here together today. So this is a national engagement event, which we in Nations hold in 43 different EU-associated countries, related to these creation of living labs related to soil health. And during these events, we will share the participants list so you can network after the meetings as well, which you agreed to when you signed up for this. We will perhaps not take so many photos during this event, but if you find yourself in a photo or something and you don't want to be on Nations website, just let us know and we will take it away. And also the same with the information that comes from Nations that you probably pressed yes on, like getting newsletters and so on. You can also say that you don't want to have this coming into your email box. And please note that we are also recording the Zoom meeting today. So people who couldn't come can also join afterwards or see it afterwards. You can also join the national engagement events in other countries as well and see them when they have been as well. But what is Nations? Well, we're supporting the EU mission related to soil across national communities. We act as a messenger for the EU soil mission through multiple activities. It's raising awareness both nationally and regionally, as we are doing today. We also provide access to capacity building materials related to these calls, so how to set up a living lab and so on. And we try to address regional soil needs through these setups of living labs or assisting to set them up. And we're also fostering really matchmaking to find, if you have a living lab, for example, to find other living labs to join in a consortium so you can create this, or so you can be a part of these calls that are opening up. And just briefly, soil health, the definition. So life on Earth depends on healthy soils, and about the base is the basis of 95% of our food. It also gives us the timber that we harvest, for example. It's a major carbon reservoir, which helps us slow down the onset of climate change and makes us more resilient to extreme climatic events and so on. And because it's such an important part for us on Earth, it's one of these main missions that the soil mission has. And they have defined healthy soils as soils that have the continued capacity to support ecosystem services. So if you're wondering what this, if you're not so familiar with the soil health term, that is the definition that EU has set up. And one of the main goals with this is to set up 100 living labs and lighthouses across different land uses by 2030. The call that is coming up soon is going to be the second call for this. And they should lead the transition towards healthy soils in rural and urban areas. And within the Nations project, we host these engagement events to get both the networking on a national level, but also between countries. We have a matchmaking platform that we can talk a bit more about later, where you can put up a profile and showcase your living lab or your expertise, so you can join in a consortium related to these calls. We have also fact sheets and e-learning materials on our website. There's also a help desk that you can ask questions related to this. There's webinars about the methodology within the living labs. And there's also national coaching. So we have national mentors that can help you in your native language. And Annie is one of them here today. And we also have thematic events related to the specific land uses and so on. And there's also matchmaking on international, between countries within EU as well. And this matchmaking platform, as I said, it's growing and it should be used
to help you showcase your initiatives and so on, and also find the consortiums in other countries, because these living labs, when you apply for these calls, it should not be only in Finland, but it should also include living labs in other countries as well, focusing on similar soil objectives. So it's working a bit like LinkedIn, and then you can find also people who are interested in the same soil challenge, for example, that you are focusing on. So check that out on our website. I think that can be helpful. Another event that might be important for you is the Northern European matchmaking event that we will hold on 8th of May, where you can you get the opportunity to present your living lab or your expertise in 2 minutes among people within the northern setting to get things going in finding a consortium. And with that, I think I will leave the floor over to Annie, and I will just say the word and I will change. Yes, thank you, Johannes. No worries. No niin, joo. Mä olen siis Anni Kleino. Mä toimin Suomen Akatemiassa ja mä olen tämmöinen kansallinen yhteyshenkilö, eli NCP, sekä tälle maaperämissiolle ja klusteri 6. And I think now you could go to the next slide, please. Joo. Ajattelin, että mä aloitan ihan siitä, että katsotaan vähän taaksepäin sitä isompaa kuvaa, että mitä nämä missiot oikein on. Eli vuonna 2021 EU-komissio käynnisti tämmöisen 5 mission ohjelman. Ja näitä missioita tosiaan on 5: syöpä, ilmasto, meret ja vedet, ilmastoneutraalit älykkäät kaupungit ja nyt tämä maaperämissio. Ja tosiaan näiden missioiden nimet on ehkä jossain vaiheessa vähän elänyt, mutta aika moni niistä perustuu jonkun tämmöiseen eurooppalaisen tutkimusverkostoon, Eranettiin tai jonkunnäköiseen tämmöiseen Joint Program Initiativeen, joka on ollut siellä taustalla. Maaperämissiolla sellaista ei ollut, mutta nyt olemme sitä takamatkaa kirineet kovasti kiinni panostamalla tähän maaperämission toimintaan tosi paljon. Näiden missioiden tavoitteena on tuoda konkreettisia ratkaisuja isoihin ongelmiin vuoteen 2030 mennessä. Ja tutkimusta on tehty jo paljon näillä aloilla ja nyt haetaan keinoja tuoda nämä tulokset todella käytäntöön ja koko yhteiskunnan hyödynnettäväksi. Eli tässä on niin kuin tärkeintä näissä missioissa on siis se, että ne on yhteiskunnallisesti merkittäviä, ne on tarkkaan rajattuja, niillä haetaan vaikuttavuutta, niistä pitää olla realistiset saavutettavat tavoitteet ja tarkoitus suunnata siis sekä EU- että kansallista että paikallista rahoitusta näihin ongelmiin. Eli sen sijaan, että tämä vaatisi pelkästään tutkimusyhteistyötä, niin tässä tarvitaan myös sitä, että meidän koko hallinto linjataan kauniisti niin, että me päästään kaikki tähän yhteisiin tavoitteisiin. Tässä on tarkoituksena myös yhdistää näitä EUn tutkimus- ja innovaatiotoiminnan ja yhteiskunnan tarpeita, jotta me saadaan sitten tämä tieteen ja tutkimuksen kautta ratkaisuja näihin suuriin ongelmiin ja samalla lisätään sitä tietoisuutta ja näkyvyyttä näistä ongelmista niin kansalaisten suuntaan. And now could please take the next slide. Tässä on niin kuin ne maaperämission 8 määritettyä täsmällistä tavoitetta. Eli maaperämission tavoitteena on vähentää aavikoitumista, ennallistaa maaperän hiilivarantoja, lisätä tätä maapinnan vedenläpäisyvyyttä ja urbaanin maan uudelleenkäyttöä, vähentää saastumista ja eroosiota ja parantaa maan rakennetta ja lisätä samalla sitten sen maaperän biodiversiteettiä. Lisäksi tavoitteena on EU:n globaalin maaperän jalanjäljen pienentäminen ja yleisen tämmöisen tietoisuuden maaperästä ja maaperän tilasta ja terveydestä ja sen merkityksestä, niin sen lisääminen yhteiskunnassa. Next slide, please. Se, että miten me nyt sitten ollaan hallinnollisesti yritetty järjestäytyä tämän maaperämission ympärillä Suomessa, niin tämä järjestelmä toimii niin, että tämä kansallinen koordinaatio on työ- ja elinkeinoministeriöllä, joka vastaa kaikesta Horisontti Euroopan toiminnasta Suomessa. Siellä vastuuvirkamiehenä on kehityspäällikkö Jonna Lehtinen. Sitten maaperämission työohjelmasta päätetään strategisessa konfiguraatiossa ja se tehdään vuodeksi kerrallaan. Sen työohjelman aikataulu ei ole vielä ollenkaan selvä esimerkiksi vuodelle 2025. Sitä ensimmäistä luonnosta ei ole, vaan sen pohjaksi on alettu luoda sitten strategisia orientaatioita, joiden pohjalta sitä työohjelmaa aletaan työstää.
Ja se, miten tämä työstäminen sitten tapahtuu, niin sitä varten meillä on sitten ensinnäkin kansalliset edustajat, eli Mikko Peltonen ja Elina Nikkola tuolla maa- ja metsätalousministeriössä. Ja sitten täällä Suomen Akatemian puolella näitä missioita, yleisesti kaikkia missioita, koordinoi Rami Nissilä. Ja sitten mä oon mukana siinä ryhmässä. Ja nyt tosiaan me ollaan perustamassa nyt tällaista kansallista tukiryhmää, johon ollaan nimittämässä tämmöinen tavallaan politiikka-osio ja sitten tämä tämmöinen stakeholder-osio. Ja sen lisäksi meillä on sitten vielä niin kuin näitä missioita tukemassa on myös tämä Mission Advisory Board, jossa Suomella on peräti 2 edustajaa. Eli siellä on Liisa Pietola Sitrasta ja Anna Sivosinska tuolta Oulun yliopistosta. Ja tämän lisäksi tosiaan niin meillä on sitten neuvontaa ja kaikennäköistä muuta toimintaa on mukana pyörittämässä, niin ensinnäkin tämä meidän Eurooppa-tiedotustoimisto EUTI, jota koordinoi sitten taas Business Finland. Sitten tosiaan minä olen akatemiassa maaperämission yhteyshenkilönä. Ja nyt on ihan mahtavaa, että me ollaan saatu myös POP-ELY-keskus mukaan ja siltä Paula Ollila ja Antti Miettinen, kuten Paula tuossa jo aikaisemmin kertoi, niin koordinoimaan ja hoitamaan tätä tulevan tukiryhmän sihteerin hommaa, mutta myös sitten toimimaan linkkinä meidän kaikkien kansallisten toimijoiden välillä. Next slide, please. Ja sitten mä haluan mainostaa tosiaan sitä, että ihan pian avautuu nämä seuraavat vuoden 2024 maaperämission haut. Sen työohjelma ei ole vielä julkaistu, mutta komission infopäivät on tosiaan ensi viikon torstaina ja perjantaina, joten odotamme sitä työohjelman julkaisua hyvin pian. Ja nimenomaan torstaina 25. päivä niin on erillinen sessio tälle maaperämissiolle kello 3-5 iltapäivällä Suomen aikaa. Next slide, please. No niin, ja sitten me päästään siihen, että miten Suomi oikein on osallistunut tähän mennessä näihin maaperämission hakuihin, josta ensimmäinen tosiaan oli vuonna 2021. Okay, the next one, please. Ensin mä ajattelin kertoa vähän siitä, että kuka näihin hankkeisiin oikeasti ja hakuihin oikein voi osallistua. Eli osallistumiseen pätee ihan samat säännöt kuin muihinkin näihin Horisontti Eurooppa-hankkeisiin. Konsortiossa on oltava vähintään 3 partneria EU- tai liitännäismaista, ellei siellä hakutekstin erityisehdossa lue jotain muuta. Kaikenlaiset toimijat eri aloilta voi osallistua. Tärkeää on, että etenkin näissä Living Lab-hauissa niin mukana on ihan koko arvoketjun ja käyttäjät on keskiössä. Ja tämän laajan vaikuttavuuden aikaansaamiseksi niin kannattaa miettiä myös sitä, että miten kaikki relevantit hallinnon osa-alueet ja päätöksentekijät saataisiin mukaan niihin konsortioihin. Next slide, please. Tähän mennessä Suomi on lähtenyt ihan reippaasti mukaan niihin aikaisempiin hakuihin ja pärjännyt mukavasti. Nyt nämä luvut, mitä te näette tässä, niin perustuu semmoiseen datapakettiin, jonka toi EUTI-yhteystoimisto aina sitten saa tuolta komissiolta. Ja tämä viimeisin Excel, mikä on saatu, niin on tosiaan maaliskuulta tältä vuodelta, ja ne tiedot siinä Excelissä on aina vanhoja, ja tämä kyseinen tieto perustuu nimenomaan näihin allekirjoitettuihin sopimuksiin ja niiden määriin. Eli ei puhuta hakemuksesta, vaan puhutaan rahoitetuista hankkeesta tässä. Eli se, mitä me tiedetään tähän mennessä on, että vähintäänkin 11 konsortiota, joissa on 17 suomalaisosallistujaa, niin on saanut rahoitusta näistä maaperämission hauista. Keskimäärin näissä hankkeissa niin konsortiossa on ollut 1-3 suomalaisosallistujaa. Osallistujia ja onnistujia on ollut monissa eri osallistujakategorioissa. Tutkimuslaitokset on onnistunut kaikkein parhaiten, mutta erityisesti yritysosallistujia olisi tosi kiva saada lisää. Se on yksi meidän kansallisesta tavoitteista, että myös yrityksiä saataisiin houkuteltua mukaan tämän Horisontti Euroopan ohjelman piiriin. Meillä on suomalainen organisaatio koordinaattorina 2 hankkeessa, eli siellä on menestyksekkäät hankkeet sekä Luke koordinoimassa Delisoil-hanketta, eli tätä GTK koordinoimassa Islander-hanketta. Ja yhteensä me ollaan kotiutettu ainakin 7,4 miljoonaa euroa jo tähän mennessä näistä hankkeista. Next slide, please.
Mä ajattelin sanoa muutama sana siitä, että mitä me voidaan oppia nyt näistä aikaisemmista maaperämission hauista. Eli mä oon lukenut noita arviointiraportteja, etenkin liittyen vuoden 2023 Living Labs-hakuihin. Ja tein ihan muutamia poimintoja sieltä, että minkälaisia asioita on ollut, joissa ainakin hakijoiden kannattaa olla tarkkana ja joita mahdollisesti voi parantaa sitten tulevaa hakemusta kirjoittaessa. Next slide, please. Joo, eli vuonna 2023 oli 2 hakuaihetta näille Living Labeille. Ensimmäinen oli tämmöinen Co-Creating Solutions for Soil Health in Living Labs, joka oli tämmöinen yleinen maaperän terveyttä parantaviin Living Labeihin, niiden perustamiseen liittyvä hakuaihe. Ja siihen jätettiin 37 hakukelpoista hakemusta. 4 niistä tällä hetkellä näyttää olevan menossa rahoitukseen, eli onnistumisprosentti jää tuonne jonnekin 10,8%. Toinen niistä Living Labs-hauista oli tämmöinen hiiliviljelyyn suunnattu haku, jonne jätettiin 7 hakemusta ja 1 niistä on menossa rahoitukseen. No nyt ensimmäinen huomio sit näistä luvuista on ensinnäkin se, että noita tuli tosi paljon noita hakemuksia tuohon hakuaiheeseen 08, eli tähän avoimeen Living Labs-hakuun. Alun perin komissio oli ajatellut, että sieltä rahoitettaisiin vain 3 Living Lab-hanketta, mutta tämän ison hakupaineen takia ilmeisesti sitten päädyttiin rahoittamaan 4. hanke. Ja iloinen asia tässä näissä hakemuksissa oli se, että siellä oli hyvin voimakkaasti niin kuin kaikenlaisten eri sektoreiden osallistujia oli mukana näissä konsortioissa sekä yksityiseltä että julkiselta puolelta. Eli paljon kaikkea muutakin kuin osallistujatyyppejä, siis paljon enemmän kuin pelkästään tutkimus- ja opetusorganisaatiot. Ja näitä hankkeita, kun mä katsoin, että kuinka monta keskimäärin Living Labia tai Lighthouse, että mitä niissä oikein perustetaan, niin keskimäärin siellä oli jotain minimissään 4 ja jotkut ehdotti perustavansa jopa 16 niin kuin Living Labia eri puolille Eurooppaa, mutta keskimäärin siellä oli ehkä tuommoinen 40 Living Labia, joista niissä hakemuksissa ehdotettiin perustettavaksi. Next slide, please. Sitten mä keräsin tähän pikkusen semmoisia juttuja, että mitkä nyt oikeasti on niitä mahdollisia huomioitavia, kehitettäviä, parantavia asioita. Ja ensimmäinen asia, mikä näissä Living Lab-hauissa nyt ehkä vielä korostui, niin oli tämä tämmöinen yhteiskehittäminen, yhdessä toteuttaminen ja yhteistyö, että miten se on huvattu siinä hakemuksessa. Eli todellakin se käyttäjän tulee olla keskiössä, kun niitä Living Labeja perustetaan. Kansalaiset, loppukäyttäjät, kaikki sidosryhmät, myös päätöksentekijät pitäisi saada jotenkin mukaan sen hankkeen toteuttamiseen. Pelkkä tiedon jakaminen ei ole riittävää, vaan se loppukäyttäjän tulee oikeasti olla siellä keskiössä aktiivisesti mukana. Myös tuottamassa sitä, testaamassa sitä tutkimustuotosta, mikä siellä tehdään, ja antamalla oman palautteensa sitten siitä takaisin sinne tutkimukseen ja tuotekehitykseen. Eli siellä täytyy olla sellainen feedback-loopi myös mukana. Eli pitää olla selkeä suunnitelma, että miten tämä oikein toteutetaan, miten ne käyttäjät saadaan mukaan. No yleisesti siis tarvitaan aina lisää yksityiskohtia. Devil is in the details, eli indikaattoreiden ja perustasojen määrittely oli sellainen asia, joka on vaikeaa maaperätutkimuksessa, mutta jotenkin se pitäisi pystyä tekemään tai ainakin perustella se, että miksi on päätynyt tekemään sellaisia valintoja. Et esimerkiksi, millä perusteella voi sanoa, että maaperän terveys on parantunut, minkälaisia indikaattoreita siihen on. Jos kertoo perustavansa Living Labeja, joista osa niin jatkaa esimerkiksi Lighthouseiksi, niin kuinka sitten voidaan määritellä se, että milloin ollaan kypsiä, milloin Living Lab on kypsä siirtymään sitten niin kuin tavallaan sille Lighthouse-tasolle, tai osa siitä Living Labista kypsä siirtymään Lighthouse-tasolle. Ja sitten siellä on paljon sellaisia asioita, että kuinka esimerkiksi saadaan sitten paremmin huomioitua esimerkiksi se, että tämä kestävyys, mitä tapahtuu Living Labille hakemuksen päättyessä, miten otetaan huomioon nämä gender-asiat ja kaikki tämä tämmöinen social science and humanities integrointi. Ja itse asiassa meillä on tähän Suomessa myös ihan oma
ihan oma NCP:nsä, ihan oma yhteyshenkilönsä, eli tuo Katja Marjanen täältä Suomen Akatemiasta on keskittynyt näihin SSH-kysymyksiin, että jos näissä tulee jotain kysymyksiä liittyen tähän, niin kannattaa olla Katjaan yhteydessä. Next slide, please. Ja aika alkaa loppua. Kiitos. Ja sitten ihan pari sanaa siitä vielä, että mitä tässä, niin kuin tässä vaikuttavuuden ja hankkeen toteutumisessa kannattaa ottaa huomioon. Eli kysymykset, joita kannattaa miettiä, on se, että miten ne tulokset auttaa saavuttamaan kaikki ne hakutekstissä määritellyt tavoitteet. Tiedon tulosten ja käytännön levittämiseen, siihenkin kuvaukseen tarvitaan lisää yksityiskohtia. Ja sitten on tämmöinen tärkeä asia, että miten Living Labit tekee yhteistyötä keskenään, mutta myös muiden EU-projektien kanssa, etenkin JRC:n ja JRC:n alaisen sen European Soil Observatoryn kanssa. Miten tämä yhteistyö toteutetaan. Ja tosiaan tämän toteuttamissuunnitelman tulee aina olla selkeä ja hyvin perusteltu, mitä tehdään, kuka tekee, missä ajassa ja miten sitä seurataan. Next slide, please. That's going to be my last one. Yes. Ja mistä sitten löytää lisää tietoa ja tukea? Tosiaan todellakin kannustan ihmisiä käymään tuolla Nations-hankkeen sivuilla. Sieltä löytyy monennäköistä tukea Living Labien kasaamiseen ja verkostojen rakentamiseen. Minuun voi olla myös aina yhteydessä. Ja sitten tosiaan kannattaa katsoa, että mitä tuolta löytyy tuolta EU Soil Observatoryn sivuilta. Sitten mä laitoin linkin myös tuohon näihin tällaisiin projekteihin, joita on aiemmin rahoitettu. Sieltä voi myös saada ideoita, samoin kuin Cordis-tietokannasta. Ja kaikki Horisontti Eurooppaan liittyvä suomenkielinen tieto on sitten saatavilla tuolla EUTin sivuilla, eli tuolla horisonttieurooppaa.fi-sivuilla. Kiitos. Thank you, Anne. Kiitos. Should I just begin, Thomas? Yeah, sure. Just begin, please. Good. So let's dive into these living labs and lighthouses. And I think one important slide that Annie also showed is these different soil mission objectives, which is really central to all living labs that they are aiming to create. So it's this reduced desertification, it's conserve and increase soil organic carbon stocks, and the same that you saw before. So these are the topics that or the objectives of these living labs. So it can focus on either one or several of these, but it does not have to focus on all of these, of course. And if we go into the definition of a living lab, it's quite a lot of text, but I think it's important to read it for those who haven't looked at it before. But these soil health living labs are collaborative initiatives to create knowledge and innovation. They do this by having a place-based and transdisciplinary research and innovation ecosystems, and it should involve land managers, its scientists, and relevant partners in a systematic research and co-design, both for testing and monitoring and evaluation of solutions in real-life settings, which is really important to improve this effectiveness and also to increase soil health and this adoption that they need that they want to achieve. So it's user-centered, it's place-based, multi-stakeholders, it's in a real-life setting, and it also contains several sites. That is, can be farms, or it can be specific forest or city parks and so on, depending on the land use. And they work on these living labs work on a regional and sub-regional level. And if you go to the living or the lighthouses, which is a part of this also, it's individual site of exemplary performance in relation to soil health. So they're therefore showcasing good practices and for upscaling of solutions. It's therefore demonstration and training and networking, and also they should be there to help the adoption to sustainable practices by inspiring users through practical tools. And they can either be included in the living lab or be a bit or be associated to the living lab, but outside the actual region that the living lab works on. And you can divide it into the living lab's aims, activities, participants, and the context. I think a lot was also in Annie's presentation, but this again with innovation and co-creation among these different practitioners or partners, and to improve soil health related to ecosystem services. And then we're talking again about these mission objectives. So they're working towards improving soil health in relation to those soil
challenges. The activities is co-creation, co-development, and experimentation. And it's also networking and knowledge exchange between stakeholders then. And these living labs, but also the lighthouses are good for demonstrations of practices and so on. And the participants should be within the quadruple helix that is called. It's the public-private people partnership. So it's real users, but it's scientists, it's policymakers, and all stakeholders involved related to that land use in a sense that works together within this living lab context. And it also should be multiple disciplinary, so it's not only natural sciences or soil sciences, it's social science, it's different methods and dimensions within this method that they use. But important is that it's place-based and it's in a real-life context, looking at specific sites and so on. And it should also be based on a robust scientific setup for this ecosystem assessment. Openness and communication is also important part of this. And if you go separately to the lighthouses on the right, it's a more open definition, and the criteria is based on that they have an exemplary performance in the terms of soil health and related ecosystem services. So it's a bit more open, but this lighthouse should be like a beacon of knowledge or a platform for networking and so on in these kind of soil health calls or soil mission calls. But why do we work in a living lab, or why should you work in a living lab? It's because these different stakeholders are needed to solve these complex problems that can evolve in these soil-related issues. They talk different languages, for example, and there's a lack of trust between these different stakeholders. They might also have different approaches or goals related to these problems. And also there are practical solutions out there, perhaps, but they're not easily tested, or they're not widespread, for example, from one site to another. And also these living labs can be like a platform for motivated users that usually don't get heard in another setting. So bringing these stakeholders together from the beginning to create both science, but also solutions to these different soil health challenges. And what you can expect from a living lab is that you can be inspired by each other, the different land users or the different stakeholders. It can learn you to think outside the box as a researcher. It can be very different when you're cooperating with stakeholders from the beginning of your setup of your science, for example. And it's also that you work together instead by side, that is often is usually. And if you look from a living lab perspective, it's also important that it's, again, carried out in a real life setting, which is a good thing. It's co-creation with a large set of stakeholders again, and it also involves the end users from the beginning. So the land managers, for example, that will use these innovations that you create within the living lab will be there from the beginning. So it will be sent out quite fast and implemented and so on. And three important parts is this co-creation and co-design and co-implementation and co-assessments with these stakeholders within the living lab, and also the participation between different disciplines and so on in relation to this research and innovation approach. And an important part also that should be included in these calls is that you have a business model to ensure the sustainability of your living lab. And that is like to ensure that it will live on after the funding runs out. So having a business model for that is important. And you can illustrate the living lab by using this blue circle here, which is a sub-regional level, you could say. Within this bubble, you see both the multiple stakeholders or the partners that work together within this living lab, and you also see the individual sites that are included in the living lab. So these are farms, or it can be city parks, or it could be different forest stands or experimental sites and so on, that are focusing on this kind of soil health challenge that you have chosen to do in your living lab. The lighthouses are in light brown, and they can either be included in the living lab or being outside, showing this high performance in demonstrating soil health issues and so on. Good. But for getting funding for these calls, you need to be within one project. It needs to be 4 to 5 living labs. It can be more, and within each living lab, it should be somewhere around 10 to 20
individual sites. You can argue to have more and so on. It's not like you should take this figure directly, but the important thing is that you have a collection of living labs that work together towards a main goal or has something together. So important is that there's a red thread that connects these different living labs together, why you have gone into this consortium and why you're working towards why you should work together is basically what you have to argue when you have this application. And within each application, it should at least be 3 different countries. So it could be multiple living labs in one country and one in another country, for example. But important to think about is that you clearly articulate the driving forces instead of having generic applications. This is just suggestions and recommendations from us in Nations. It's also quite similar to what Annie showed also. And also important that you choose appropriate partners. So you identify the partners needed to address those specific objectives that you are working within your living lab. Also important is to have details on how the activities will be coordinated within the living lab. So really define why you're working together and what you will do together and how that will improve both the co-implementation and co-creation and so on within the living lab. Instead of having then vague links, for example, to soil objectives and no really clear focus. That's really what they want to see in an application like this. And also to define the expected impact of the living lab. So you have actually a measurable improvement and so on. So you have a starting point, and then you see what the living lab can contribute to, and that you actually can measure that, instead of having missing an impact or the outcome of the actual living lab. And as I mentioned, it should be in both agricultural, forestry soils, urban soils, and industrial soils. These are the land uses that the living lab should be in. They can be different between the different within the consortium and so on, but it might be easier to focus on one land use or a common soil objective, for example. And important again is that you have stakeholders within all these kind of sectors. So this is the public people private partnership, where you have academia, you have the public sector and government, the industry, and the citizens and civil society within your living lab working together. I think today is we're going to get a few examples of people working within a living lab concept after me, but I think this is like the journey that you will do if you're not already on it. It's first identifying the link to the soil health challenges that EU has set up, and then it's initiate your living lab in your place. So getting the stakeholders involved and really defining what you will do within the living lab. And the next part is actually to initiate or join a consortium and find common parts within this consortium, and so you can work together also to actually make a submission to create the EU soil living lab. And that's all I had, Thomas. Thank you very much. And now we know what are lighthouses and living labs, and now let's have a look at two practical examples. Eli Sauli Jaakkola ensin Telesoil-hankkeesta, ja teillä on useammassa maassa tuossa hankkeessa living labsia ja Suomessakin on yksi, niin nyt sitten kiva kuulla, että mitä teillä suunnitellaan tai mitä teillä toimintaa on. Katsotaan, lähteekö esitys pyörimään. Näkyyköhän esitys? Meillä näkyy tämä PowerPoint-muodossa. Mä luulen, että jos sä painat siitä, katsotaan tuleeko se, lähteekö se ihan kunnolla vai jääkö se tähän. Joo, meillä jäi tämä muokkaustila käyntiin, mutta sä voit, ettei käytä aikaa liikaa, niin sä voit vaikka käydä sen siitä läpi. Joo, mä tosta. No. Ei näy esitystilassa vieläkään. Ei. Tämä oli se vähän hankalampi tässä Zoomissa, mutta me nähdään oikein hyvin, jos sä näytät tästä PowerPoint tästä muokkaustilasta. Okei, selvä. Okei, kiitos. Eli Sauli Jaakkola, Pyhäjärvi-instituutista kehittämispäällikkö, ja hyvää jatkoa tuohon Johanneksen esitykseen, eli käytännön esimerkkejä
tästä meidän tai Delisoil-hankkeen Living Labista ja Labseista, että katsotaan ne, mitä muissakin maissa tehdään tuossa pintapuolisesti. Ja no joo, tässä nyt tuli sitten äskeisissä esityksissä tuli nämä määritelmät Living Labeille, ja tuossa on nostettu tuolta määritelmästä suomennettu niitä niin kuin avainsanoja, mitä haetaan, mitä tuli tuossa edellisissäkin puheenvuoroissa, eli yhteiskehittävä ja osallistava, poikkitieteellinen, käyttäjälähtöinen, innovoiva ja kokeileva ja niin kuin, paikkaperustainen alueellinen paikallinen yhteistyöverkosto. Ja tosiaan tämä Delisoil Horisontti Eurooppa-hanke, joka nyt käynnistyi viime vuonna, niin edistää tätä Soil Deal for Europe -toteutumista ja pyritään parantamaan maan kasvukuntoa ja sitten ruokajärjestelmän kestävyyttä. Näiden hankkeen alueellisten yhteistyöverkostojen eli Living Labien tavoitteena on tässä Delisoil-hankkeessa koota yhteen alueen ruokaketjun toimijoita, ja tässä Delisoil-hankkeessa kehitetään elintarviketeollisuuden sivuvirtaprosesseja, että sieltä ei-toivotut kasvintuhoajat, taudit, niin ne ei haittaisi näiden sivuvirtojen käyttämistä sitten maan paranteina ja kierrätyslannoitteina, eli siinä edistettäisiin sillä, että kierrätetään orgaanista ainetta, niin sillä edistettäisiin sitä maan terveyttä, maan kasvukuntoa. Ja tosiaan tässä Delisoil-hankkeessa on 14 partneriorganisaatiota 10 maasta, eli myös tuo Sveitsi, kun lasketaan yhdeksi maaksi. Ja tosiaan laaja kirjo, ja se on niin kuin, mitä tuossa edellisissä esityksissäkin tuli, että tässä on hyvä joukko, ja varmasti ollaan opittu ja tulemme oppimaan sitten tuolta muista maista ja muista Living Labeista, ja pääsemme hyvin kärryille, että mitä muualla tapahtuu, ja siitä sitten varmasti voi seurata jotain enemmän kuin mikä osien summa. Tosiaan hankkeen keskeinen toimintamuoto on tämä yhteiskehittäminen näissä Living Labeissa, ja Pyhäjärvi-instituutti vetää tämän Delisoil-hankkeen Living Lab-verkostoa, eli tosiaan meillä on täällä Suomessa Pyhäjärvi-seudulla Living Lab A, ja sitten Lighthousena on tuo Luken biopoja, joka nyt on hiukan maantieteellisesti erillään tästä Living Lab-alueesta, mutta ei sekään kaukana, se on tuossa Jokioisilla. Ja tosiaan täällä on ne sivuvirrat, täällä keskitytään ennen kaikkea vihannesjalostusteollisuuden sivuvirtoihin. Sitten Tanskassa siellä on kotitalous, siis ruokajäte, lihajalostusteollisuuden sivuvirtaa, ja sitten myöskin tämmöinen hyönteistuotannon sivuvirrat on ne massat, mitä siellä, joiden haasteita pyritään ratkaisemaan. Sitten Saksassa on tämmöistä sekaruokasivuvirtaa. Italiassa on sitten tomaatijalostus, viiniteollisuus, viininteon ja sitten olivin puristamisesta, mitä tulee sivuvirtoja. Sellaisia sivuvirtoja mukana tässä hankkeessa. Ja sitten Espanjassa on sama, mitä tuolla, tai tämmöistä sekaruokajätettä, ne sivuvirrat, minkä kanssa tehdään töitä. Ja tosiaan kun tämä on paikkapohjainen, niin kuin tuli esille hyvin tuossa, eli tämä on nyt täällä Pyhäjärvi-seudulla eteläisessä Satakunnassa, tämä Suomen Living Lab. Tässä on toimijoina mukana tietysti me Pyhäjärvi-instituutti, sitten on Biolan Oy ja Kiertoravinne Oy. Kiertoravinne on Biolanin tytäryhtiö. Sitten on koetila mukana, Rapin koetila on mukana. Sitten on Appetit Group, eli
eli Appetit, ja hehän tuottaa sitten näitä heiltä tulee kasvissivuvirtoja, ja niissä on sitten tiettyjä haasteita, joka sitten haittaa niiden kiertämistä sinne maan paranteeksi ja maan kasvukuntoa parantamaan. Niitä pyritään ratkaisemaan. Ja sitten VSS Biovoima biokaasulaitos. Ja sitten on lisäksi maatiloja, jotka on sekä Appetitin sopimustuottajia ja ehkä sitten vielä jotain muita. Ja sitten tosiaan toi biopaja on tuolla Jokioisissa. Sinne on nyt sit hiukan matkaa täältä Living Lab-alueelta, mutta 1,5 tunnin matka. Ja tosiaan nyt on tässä jonkin aikaa tätä käytännön hommaa tämän Living Lab-toiminnan puitteissa, tämän Delisol-hankkeen puitteissa takana päin. Ja se on vuoropuhelua, tiivistä yhteistyötä toimijoiden kanssa, niiden haasteiden kartoittamista, työpajaa, näin poispäin. Sitten tietysti kun ihan hyvin käytännön tasolla, niin se on näytteenottoa, eli siis vaikka tiedämme niitä haasteita, joita näihin sivuvirtoihin liittyy, niin silti, että tunnistamme ja löydämme ne, mitä nyt sitten näissä mahdollisesti prosessoitavissa massoissa on ne haasteet, niin pitää olla se lähtötilanne selvillä. Sitten on ollut tämmöistä vähän laajempaa, missä on ollut sitten tämän tiiviin Living Labin ulkopuolisiakin toimijoita, siis alueen elintarvikeyrityksiä ja viljelijöitä, niin tämmöinen Living Lab Kick-Off-event oli nyt tämän kuun alkupuolella. Siellä oli laajasti edustettuna tämän alueen yrityksiä, elintarvikejalostusyrityksiä ja viljelijöitä. Vielä tästä, tuli tässä kohtaa mieleen tosiaan tästä alueesta, että tosiaan täällä on eteläisessä Satakunnassa on paljon jalostavaa teollisuutta ja erikoiskasviviljelyä, sopimustuotantoa, että tämä on niin kuin, erittäin sopiva paikka tällaiselle Living Labille. Ja vielä sitten se, että kun puhutaan maan terveydestä, maan kasvukunnosta, sen edistämisestä, niin etenkin kun tuotetaan esimerkiksi vihanneksia tai sokerijuurikasta tai perunaa, niin siellä se maa on koetuksella ja siellä pitää tehdä toimenpiteitä, jotta se maan kasvukunto säilyy tai paranee. Eli siinä mielessä niin tämä on myöskin sellaista aluetta, jossa näihin jossa niin kuin maan kasvukuntoa erityisesti pitää kiinnittää huomiota. Ja tosiaan sitten noita kenttäkokeita on nyt sitten suunnitteilla Jokioisille tälle vuodelle ja sitten näillä viljelijöiden pelloilla tavoitteen mukaisesti niin ensi ja seuraavana vuonna sitten olisi tarkoitus peltomittakaavan kokeiluja tehdä. Ja tosiaan tässä on avoin viestintä ja vuorovaikutus tässä Living Labsissa kuntien edustajien ja alueen viranomaisten kanssa. Ollaan esillä eri tilaisuuksissa. Tässä on tarkoitus ottaa kaikki osapuolet mukaan toimintaan. Kiitoksia. Kiitos Sauli. Ja nyt sitten ajan säästämiseksi tässä kohtaa, jos heti tuli Saulille kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä tuonne chattiin, jos Sauli ei tässä vielä jonkin aikaa olla linjoilla, niin voit vastailla siellä. Meillä on tässä toisen esimerkin jälkeen vielä sellainen yhteinen lyhyt keskustelu, QA-sessio, ja sitten tietysti pian päästä keskustelemaan hänen keskusteluryhmiin. Mutta kiitos Sauli tässä kohtaa, ja onnea ja menestystä hankkeeseen. Otetaan sitten seuraavaksi ihan toisenlaista ympäristöstä, eli meillä on Pilot Green-hanke, josta Essi Malinen-Lallukka ja Paul Carroll tuolta ammattikorkeakoulusta esittelevät, mitä heidän Living Labissa tehdään. Joo, kiitos. Eli tosiaan olen Essi Malinen-Lallukka ja toimin tuolla Lab-ammattikorkeakoulussa teknologiayksikössä TKI-asiantuntijana ja olen sitten projektipäällikkönä tässä Pilot Green-hankkeessa.
Ja olen Paul Carley, olen samassa hankkeessa sitten asiantuntija ja olen ehtorina tässä ammattikorkeakoulussa. Ja yhtenä tehtävänä on saada opiskelijat mukana tähän toimintaan. Vaihtaa dia. Nyt haluan mennä. Nyt. Okei, tässä alkuun ihan lyhyesti vaan tästä hankkeen perustietoja. Eli tämä on alkanut tuossa 23 vuoden alussa ja kestää vuoteen 2025 loppuun saakka. Vuotinen hanke. Ja tämä saa rahoitusta Euroopan aluekehitysrahastosta. Ja tässä Pilot Greenissä on projektikoordinaattorina Helsingin kaupungin innovaatioyhtiö Forum Virium Helsinki ja sitten osatoteuttajana Metropolia ja Läpäammattikorkeakoulut. Ja tavoitteena hankkeessa olisi kehittää ratkaisuja, joilla lisätään vehreyttä ja viihtyisyyttä tiiviisiin kaupunkiympäristöihin. Ja meillä on sellaisia kokeiluohjelmia, ja niissä on tarkoitus kokeilla ja sitten skaalata tämmöisiä uudenlaisia vihreän infrastruktuurin ratkaisuja. Ja tämä on tarkoitus tehdä yhdessä yritysten, kaupunkien ja kaupunkilaisten kanssa. Ja sitten Paul kertoo vähän, mitä meillä hankkeessa tavoitellaan ja tehdään. Niin, eli yksinkertaisesti tuo kasvillisuuden lisääminen ja luontopohjaiset ratkaisut auttavat. Eli luontopohjainen ratkaisu, myös Nature-Based Solution, NBS, niin ne auttavat ilmastonmuutoksen hallinnassa sekä sen vaikutuksiin sopeutumisessa. Mutta konkreettisia esimerkkejä sitten seuraavalla sivulla. Tässä kaunis kuva, mutta tuommoiset ratkaisut ei aina onnistu Suomessa. Niin, eli kun tämmöiset ratkaisut auttavat sitten ilman joissa hullevesien hallinnassa, ja paljon puhutaan siis hullevesistä tässä yhteydessä, mutta myös energian säästössä mahdollisesti ajattelee, että ei tarvitse olla pumppuja ja insinöörimaisia ratkaisuja, vaan luonnonmukaisia. Lämpötilan viilennys on semmoinen tulevaisuuden, tämän hetken, ehkä jopa tulevan kesän, mutta nykyaikainen haaste sitten. Luonnon monimutkaisuus on kovasti mukana, monimuotoisuus on kovasti mukana meidän hankkeissa sitten. Ja näytän pian jotain tästä. Melunhallintaa on yleensä mukana Nature-Based Solutionsissa. Ja sitten kansalaisten hyvinvointia ja terveys. Oli hyvä mieli kaikkien muiden lisäksi, kun ihmiset näkevät tämmöisiä ratkaisuja. Ja sitten terveys paranee. Niin hiilensidonta on sitten sen suuri asia tämän ilmastonmuutoksen yhteydestä, joka sitten paranee sitten, kun nämä ratkaisut toteutetaan. Niin, mitä tästä voisi sanoa? Yes. Kyllä. Ja tässä hankkeen aikana on tarkoitus koota toimijaverkosto tähän uudenlaisen kaupunkiluonnon toiminnan ympärille, eli tutkimuslaitokset ja opiskelijat otetaan mukaan, eli nämä viheralan yritykset ja rakennuttajat ja teknologiatoimijat ja tietenkin kaupungit ja kehittäjät, kaikki muut. Tähän liittyy myös kansainväliset esimerkit. Me järjestetään muun muassa kansainvälisiä webinaareja tämän hankkeen aikana ja sitten tehdään tutustumisvierailuja tämmöisiä edelläkävijä kaupunkeihin. Ja sitten näistä itse kokeiluista, eli tässä hankkeessa on tämmöisiä nopeita kokeiluja toteutetaan. Ja tarkoitus on toteuttaa 2 kokeiluohjelmaa, jossa sitten haetaan tämmöisiä uudenlaisia ratkaisuja tämän tiiviin kaupunkirakenteen vehreyttämiseksi. Ja Helsingissä on useampia kokeiluympäristöjä, kuten Malmin kartano, Kannelmäki, Mellonkylä, Pasila ja Kalasatama. Ja sitten täällä Lahdessa meillä on kokeiluympäristönä Mukkulan kaupungin osa. Ja tosiaan ensimmäinen kokeiluhaku meillä avattiin tuossa viime vuoden loppupuolella. Ja saatiinkin aika useita tarjouksia, jotka käytiin läpi ja me arvioitiin ne. Sitten oli myös erillinen arviointiraati ja pisteytettiin. Ja niistä sitten valittiin kokeiluun muutamat toteutukset. Ja sitten ensi kesänä on nyt ensimmäiset tulossa sitten paikan päälle.
Ja tässä vähän tästä kokeilun toteuttamisesta, eli kokeilualusteelta toivotaan tietenkin kiinnostusta tämmöiseen väliaikaiseen vehreyttämiseen. Tarvitaan myös vähän resursseja näiden käytännön asioiden hoitamiseen ja myöskin viestintään. Ja Forum Virium ja Lab on tässä niin kuin fasilitaattoreja näissä kokeiluissa ja me vastataan sitten rahoituksesta ja pääasiassa viestinnästä ja fasilitoidaan näitä kokeiluja. Ja yritykset puolestaan sitten vastaa näiden kokeilujen asennuksista ja niiden seurannasta ja hoidosta pääasiassa ja myöskin purkavat ne sitten kokeilun päätyttyä pois. Näissä kokeiluissa tavoitteena myöskin osallistaa paljon paikallisia asukkaita ja muita toimijoita. No sitten suoraan tähän kokeiluun. Ja jos ette huomanneet sitten, ei olla käytetty tähän asti sitä termiä Living Lab ollenkaan. Mutta siinä mielessä tämä on hyvä esimerkki Living Labissa, mutta myös tämä on kovin niin kuin living, että elävä tapahtuma niin, että tämä kuva on eilisen päivästä. Ja Servankin kalvon kuva on eilisestä. Ja me käytiin tällä alueella sitten meidän opiskelijoiden kanssa ja aloitettiin sitten mietintäprosessia. Mutta vaikka se suunnitelma on jo valmiina, mutta yksityiskohtat ei ole vielä niin kuin loppuun asti ajateltu. Mutta yleisellä tasolla sitten tämä toiveena oli, niin kun haettiin sitä kokeiluratkaisua, oli yhteisöllinen viihtyisä ja vihreä kohtaamispaikka. Tämä alue on sitten Mukkulan lähiö Lahdessa. Ja kuvassa oleva tontti on sellainen, missä ostoskeskus paloi, oli poltto, tapahtui vuonna 2018, ja sitten ei ole mitään tehty sen kanssa sen jälkeen. Ja se on aika synkkää, surullinen, tyhjä tontti. Alueen asukkailta ja toimijoilta on jo kerätty tietoa, ja ne tiedot hyödynnetään ratkaisujen kehittämisessä. Ja vielä otetaan lisää ideoita vastaan, mutta ollaan jo paljon tehty tähän asti. Niin, aikaisemmin oli sellainen hanke, josta tuli tämmöinen julkaisu, ja se linkki on tässä yhteinen lähiö, kokeilut ja asukastieto kaupunkien kehittämisessä. Päästiin lukemaan myöhemmin. Se oli myös ammattikorkeakoulu mukana, ja vähän erityyppinen hanke kuitenkin. Ratkaisujen sijoituspaikkana on se, sit kuten mä sanoin, palloneen tila, ja sitten on noin 2400 neliömetriä, ja kaupunki omistaa tontin. Ja niin tosiaan eilen lähdettiin, me levitettiin, tai annettiin opiskelijoille apilasiemeniä, ja niillä oli aika hauska, kun ne levisi sille alueelle, ja meillä on tämmöinen Erasmus Mundus kansainvälinen ryhmä, ja osa opiskelijoista kysyi, että no kasvaako ne oikeasti, että eikö pitäisi kaivata kuopa tai jotain. Mä sanoin, että ei, kun se osa kasvaa, osa ei, mutta se on sellainen hyvä alku, että alkaa jotain kasvamaan. Ja siihen tulee sitten se lopullinen ratkaisu, joka ei ole vielä julkistu. Ne kerrotaan myöhemmin tai silloin jonkun ajan pääsette katsomaan, ja meillä on varmaan hauskoja, hienoja kuvia siitä ratkaisusta. Mutta joka tapauksessa kasvit ja materiaalit pyritään saamaan lahjoituksina, eli säästetään rahat, tulee edullinen ratkaisu ja ekologinen ympäristöystävällinen ratkaisu. Se talven kestävyys on epävarmaa, mutta mahdollinen, ja sekin on osasta kokeilusta, miten se kesän aikana oleva vihreä ratkaisu, miten se selviää yli talven. Ei varmasti vihreänä, mutta jotenkin. Ja kokeilun tuloksena sitten toimintamalli mahdollisimman edulliseen väliaikaiseen vihreytykseen ja malli yhteisön osallistumisesta hyötytyöhön. Ja sitten, vaikka se kuulostaa jonkin hienosta, mutta tämä on aika hyvä meininki mielestäni. Ja tämä on hauska kuva eilisestä myös, mutta te näette, kuinka epämääräisen näköinen toi maaperä on tällä hetkellä. Ja toivotaan, että siitä tulee semmoinen hyvä vihreä alue. Ja ainakin tässä vaiheessa on paljon mahdollisuuksia ja oppimisarvoa meidän kansainvälisillä ja suomalaisilla opiskelijoilla. Niin, kiitos tästä ajasta ja toivon, että ollaan otettu tarpeeksi
tehokkaassa käytössä. Kiitos. Ups. Joo. Kiitos Essi ja Paul. Todella hyvä meininki, niin kuin sanoitte. Siellä on ollut kiva. Tosi suurinta osaa suomalaista koskettava aihe tietyllä tavalla tämä. Kyllä. Kukapa ei toivoisi vihreämpää elinympäristöä. Sauli olikin vastannut kysymykseen tuolla chatissa, voitte sen sieltä lukea myös. Onko jollain tässä kohtaa Saulille tai Essille tai Paulille joku kysymys, onko se sitten Living Labsin perustamisesta tai mistä vaan, niin voidaan tässä vielä pari minuuttia ennen lyhyttä taukoa niin käyttää siihen aikaa. Voitte toki myös täällä chatissakin kysyä. Täällä tuli, että kiitos, todella mielenkiintoiset kokeiluohjelmat. Mistä johtuu, että molemmissa toteutettavat testikohteet ovat väliaikaisia ja purettavia? Tämä oli varmaankin Essi teille. Ainakin meidän kokeilun yhteydessä se alueen lopullinen käyttö ei ole vielä ratkaistu. Kaupunki omistaa sen. Jos joku yrittäjä, joku kehittäjä olisi kiinnostunut sitä alueesta ja haluaisi rakentaa jotain, se ei onnistu. Ehkä raha ratkaisee, mutta se, että niin kauan kuin se on niin tässä tilassa, jos on ollut nyt jo useita vuosia sitten, että ilmeisesti se on vielä jatkossakin jonkin verran aikaa. Se on väliaikainen, koska emme tiedä sen kohtalon. Niin. Joo. Tässä kokeiluohjelmassa just nimenomaan haettiin tämmöisiä väliaikaisia ratkaisuja. Just tuommoisia kohteita, mitkä ei voi olla pidempiaikaisia. Täyttää viihtyisyyttä siksi aikaa, niin tapahtuu muuta. Kyllä. Ja kiitos teille esimerkkien kertojille Living Labs-toiminnasta. Johannes, I called you. Should we have say 5 minutes of a little break, and after that we will have discussions. Yes, does that sound good? And if you have any, and if you have any questions towards Living Labs and so on, you can ask them just when we come back from the break, I think, and then we jump into the breakout rooms. I know you can also write in the chat also if you don't want to speak out. But 5 minutes will be awesome. Kyllä. Ja sitten tulee, eli 5 minuuttia, eli jatketaan 8 yli, ja sitten annan ohjeita siihen, että miten päästään näistä eri teemoista keskustelemaan ja mikä on näiden keskusteluiden idea. Eli lyhyt tauko tässä kohtaa. 8 yli jatketaan. Kiitoksia.